Taikalinna. Pipsa, ulkona alkoi sataa! Juostaan ulos! Otetaan sateenvarjot! Minun sateenvarjoni on sininen! Ja minun punainen! Lapset, älkää menkö ulos sateeseen. Mennään mieluummin uima-altaalle. Pipsa, kuulitko sinä? Uima-altaalle! Katso, rakas. Vapaita lepotuoleja. Mennään istumaan. Kuka oikein tekee nämä näin kapeiksi? Pikemminkin joku taitaa syödä paljon. Katso, Pipsa! Uimarenkaita! Minä otan flamingon! Minä otan veneen! Hypätään kyytiin! Tässä minä olen! Jyri, odota minua! Uidaan veneellä! Pipsa, pidä minun venettäni! Katso, ratti pyörii! Oho, jokin pidättelee minua! Ihanaa! Pipsa, sidotaan uimarengas veneeseen ja sinä saat ajaa sen kyydissä! Minä käännyn! Isä! Äiti! Lapset, mistä te veneen saitte? Tulkaa ajelulle kanssamme! Loistava idea! Pitäkäähän kiinni, lapset! Ha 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 ha!
Rakas, sinunkin pitäisi koittaa. Pipsa, istu takaisin veneeseen. Se on liian pieni. Minä en mahdu siihen istumaan. Rakas, älä huoli. Katso, mitä minä löysin sinua varten. Istu, rakas. Äiti, älä pelkää. Eteenpäin. Oho, Jyri, ole varovainen. Äiti, pidä kiinni. Nyt käännytään. Jyri, varo! Vaikuttaa siltä, että kaikista oli hauskaa ajella veneellä.